Tervetuloa taas kanavalle ja tänään ollaan sitten pitämässä tämmöistä hauskaa ja ollaan Hirvisalon golfissa pelaamassa 3 kertaa tää 6-reikäinen. Nämä on lyhkäisiä reikiä, eli tänään ei ole enää se 8-5 rikkominen tavoitteena, vaan hauskan pitäminen. Katsotaan, että lyönnit lähtee hyvin ja tutustutaan kenttään. Pelataan 3 kertaa kenttä läpi. Katsotaan kuinka paljon tulee kuvattua ekan nysin jälkeen. Mutta pelataan siltä, että pelataan 1 kierros keltaisilta, 1 punaisilta ja sitten 1 valkoisilta. Ja katsotaan millä tulee paras tulos. Lähdetään pelaamaan, pidetään hauskaa. Katsotaan mitä tulee. Ensimmäinen väylä, par 4, suora 205 metriä. Pelataan se helpomman kautta. Kainalo on se ensimmäinen lyönti, niin ei siinä. Pelissä on edelleen. Jatketaan sille. Löysä chippi, löysä chippi. Tää on semmonen kenttä, että pitäisi pelata pariin tämä. Niin olisi niinku hyvä kierros, mutta katsotaan. Aina mä mokailen jossain. Toinen on keltaisilta 230 metriä. Kääntyy tosta joen jälkeen vasemmalle. Katsotaan mihin lyödään nyt avaus. Siitä sitten pokikortti. Niin kuin sanoin, että tää pitäisi pelaa omaan tasoitukseen, mutta katsotaan mitä käy. 3. väylä on par 3, keltaisesta 120 metriä suora. Par 3 ei mitään esteitä.
Tällaista se on sit kun alkaa epäonnistua ihan huolella. Katsotaan mitä tästä saadaan aikaan. Kaksi yli. Ei voi mitään. Tällaista tää on. 4. Keltaiset 120. Ihan suora, muutama puu vaan edes. On siis golfi hauska laji. Teet omasta mielestäsi ihan sama juttu kuin edellisenä päivänä. Ei tunnu yhtään samaa, tuntuu vaikeammalta. No, onneksi tässä on 3 kutosta, mikä kierretään. Aika on oppia. No, seuraava väylä. 5. väylä, keltaiset 195, looja edessä. Me saadaan tonne yli aika helposti. Sitä 10 tosta keltaiselta pieneen alamäkeen. No niin, ekat 6 reikää pelattu ja meni sitten 4 yli. Lähdetään pelaa toinen 4 tai toinen 6, pelataan ne valkoiselta. Katsotaan pystyykö parempaan tulokseen vai meneekö vielä heikommin tää peli. Nyt lähdetään valkoisia pelaamaan, niin 225 metriä, sama 1.
Kakkosella mittaa 250, muuten sama. Tupla ja yksi pala hävinnyt. Pidetään hauskaa. No, katsotaan mitä tästä tulee. Sitten tuosta 50 metriä kolmosväylää mittaa. Ja nelosella on nyt mittaa se 135 metriä. Yksi birdie olisi kyllä kiva saada. Tää ei ole niin vaikea kenttä, mutta teen tästä vaan itelle vaikeeta. Ei ihan samanlainen kuin Kankaisissa toi flow tällä hetkellä, mutta nyt pidetään hauskaa, yritetään tehdä parhaamme. Tulee taas par nelonen, että saadaanko tässä jotain. Eli vitosväylä 205 metriä on nyt mittaa. Viimeinen valkoisilta 120 metriä, pikkasen korkeammat vaan.
Niin, ei ole hirveän hyvin tää hauska kierros mennyt. 8 yli oman tasoituksen. Mutta nyt mennään pelaa punainen vielä, niin en kuvaa sitä punaista, mutta pelataan se punainen tosta läpi ja katsotaan mitä tulee lopputulokseksi. Voi olla vähän vaikuttaa se, että on pelannut 3 päivää tässä putkeen golfiin, niin tää 4. päivä nyt vähän tukkosta ja on tää kenttäkin. No, reijät on helppoja, mutta on tehty haastaviksi, tai itse teen haastavaksi tämän pelin. Mutta ei tässä. Pelaillaan loppuun ja nautitaan 6 reikää. No niin, se on se kierros takana. Tässä on käyty jo syömässäkin välissä, että vähän saanut hermoa, että ei mennyt ihan niin hyvin toi punainenkaan kierros. Puolessa välissä sit meni aika leikkimiseksi se homma, että otin erilaista mailaa ja testailin asioita. Mut se oli semmonen kenttä. Ei ehkä mun lemppareihin kuulu. Mut kyllä se edelleenkin oma peli on vähän sekaisin. Ei saa sitä lyöntiä mittaa tarkalleen. Se on se isoin ongelma. Mut nyt tästä lähdetään eteenpäin. Takas tonne pääkaupunkiseudulle pelailee. Siellä on muutama kenttä, mitkä on kiinnostaa mua, niin mennään kokeilemaan niitä. Mutta kiitos kun katsoit videon. Pistä tykkäystä kanavaa tilaukseen. Arvostan kohti uusia pettymyksiä.